Hyvää iltaa. Joo, tulin tuosta just kalareisulta ja se pitikin nyt heti sanoa, niin kalavideosta, niin niihin pittuvet tullut olemaan 50 minuuttia jatkossakin, että tuota. Minähän suunnittelin seuraavalta videota 20-30 minuuttia, mutta siinä tullut nyt semmonen muutos, että mulla muuttuu työ, mikä nythän minä olen tähän mennessä ollut niinku kesällä niin tuurannut niinku vakityöntekijöitä. Mutta nyt minä pääsen ihan eri muuhun työhön. Se huomenna sille vie tarkemmin, mutta todennäköisesti jos minä haluan sen paikan, niin minä suon sen. Ja se on sitten ihan koko päivä työtä, niin sen takia minä pidän nyt kalastusvideot lyhyvinä. Se on se normaali 50 minuuttia, niin että niitä tullaan useammin, kun sitten ei kerkiä niin paljon olla kalassa, niin jos sitä ruvetaan 20-30 minuutin videota, niin vässemä, niin siinä saattaa kuulemma mennä pitkä. Sen takia, kun sitten kalastusaika tullaan vähenemmän, niin tässä seuraava jakso saattaa jo tulla mahdollisesti huomenna, että tänne on jo nahalle tullut ihan mielenkiintoista settiä. Mahdollisesti huomenna saadaan jo seuraava jakso. Ei siinä sen. Ja sitten näillä näkymin niin sitten alkaa ne hommat niin ensi maanantaina. Niin alkaa uudet hommat ja uudet kujeet. Ja siksi me jatkamme sitten normaalilla kalastusjutuilla. Ja todellisuudessa niin sitten se on helpompi mullekin, koska onhan tuommoinen oottakin, kun minä laitan tämän kameran tänne ohtaan. Niin tuommoinen 5-10 minuutin video, niin se on helpompi. Ei ole niin työläs editoi, ja sitten jos on puolen tunnin video, niin se on vähän työlämpi. Ja toiseksi niin se on vähän nopeampi laatakin, että lattas aikakin on jo niin pitkä niissä pitemmissä, että niin siitäkin syystä niin. Mutta niillä me jatketaan ja jatketaan ja ihmetellään. Otetaan sitä spintupe ja jikisetti mukaan. Ai. Mutta ei mulla tämän kummasen tämmöistä pientä informaatiota, mitä tullaan tapahtumaan nyt tässä jatkossa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.